Kiitoksia kovasti kutsusta. Mä tulen hyvin nöyrällä mielellä tänne puhumaan, koska koen hyvinkin vahvasti, että väkivaltatyön osaaminen on siellä puolella. Mä olen oikeastaan enemmän nimenomaan tämän kohtaamisen, perheiden kohtaamisen ja lapsen kohtaamisen asiantuntija. Mulla on tausta 30 vuoden ajalta työskentelystä perheiden kanssa. Mä olen työskennellyt joskus 80-luvulla kouluterveydenhoitajana ja sitten ohjautunut tuonne erikoissairaanhoitoon lasten somaattiselle puolelle, eli työskennellyt parikymmentä vuotta tuolla Turun yliopistollisen keskussairaalan lastenklinikalla, kohdannut perheitä, joissa lapsella on vakava sairaus tai joku trauma, onnettomuus. Eli tehnyt perheiden kanssa traumatyötä ja tuossa kun katsottiin äsken tuota Hennan luetteloa näistä traumojen aiheuttajista, niin siellähän sitten oli myöskin tämä lapsen sairaus ja nämä perheen onnettomuudet yhtenä siellä niin kuin peräpäässä kylläkin listalla. Nyt mä oon tämän viimeisen vuoden, tämän 2016 alusta, niin työskennellyt Lasta-hankkeessa, joka on myös tämmöinen THL:n projektipäällikkönä Minna Sinkkonen täältä THL:stä ja lastenpsykiatri Jukka Mäkelä, jota mä olen luvan saanut siteerata tässä useammassakin slaidissa. Ja musta on kauhean ihanaa jotenkin puhua nyt Martan ja Hennan jälkeen, koska mä huomaan, että vaikka mä puhun vähän niin kuin eri näkövinkkelistä, niin me puhutaan hyvin samoista aiheista ja erityisesti mä palaan Martan aloitukseen sitten tässä myöhemmin tämän esityksen aikana. Mitä vanhemmaksi mä tuun, niin sitä enemmän mä niin kuin koen niin, että isot luentotilaisuudet, joissa koulutetaan väkeä, niin ne tavoittaa osan. Ja usein käy niin, että sitten kun mennään sinne kotiin omaan siihen työyhteisöön, niin on hirveä tarve saada jotenkin kertoa, että mitä kaikkea ihanaa ja uutta ja kiinnostavaa mä oon niin kuin oppinut. Mut sitten jos sieltä ei tule sitä vastakaikua, että tavallaan niin kuin, että kukaan ei ole niin kuin välittömästi kiinnostunut tai muuta, niin sitten se hiipuu. Ja se pettymys jää jotenkin itselle siitä, että myöskin mä ajattelin, että se koulutuksen anti helposti niin kuin hiipuu. Mä oon yhä enemmän tullut niin kuin siihen ajatukseen, että semmoinen kokemuksellinen oppiminen, eli sen tyyppinen oppiminen, että sulle tulee se omakohtainen kokemus, miten tämä mua ammattilaisena koskettaa, niin se jää enemmän meidän mieleen ja myöskin silloin se jää ikään kuin se tarve viedä sitä sinne omaan työyhteisöön. Eli lähdetään vähän kokeilemaan. Mä toivoisin, että te otatte sieltä nyt parin itsellenne, tai jos se ei mene ihan pareittain, niin olkaa vaikka kolmen ryhmässä. Miettikää ensin ihan itse tykönänne sellainen tilanne omasta lapsuudestanne, jolloin te olette loukanneet itsenne tai pelästyneet kovin. Miettikää joku sen tyyppinen tilanne. Mä toivon, että ette muistele mitään kovin traumaattista kokemusta, mutta joku semmoinen kokemus, mikä teille tulee mieleen lapsen kokemuksena siitä, että mä loukkasin tai että mä säikähdin ihan hirveästi. Miettikää joku semmoinen kokemus. Ja sitten miettikää, että kuka oli se... Joo. Se voi olla sekä että. Sä saat itse valita sen. Ja sitten mietitte, että kuka oli se aikuinen, joka tuli mua auttamaan? Kuka oli se aikuinen, jonka mä kohtasin ensin?
Ja kun te olette miettinyt tämän tykönänne, niin me käytetään tähän nyt 10 minuuttia aikaa. Eli kertokaa ensin toinen toiselle ja sitten 5 minuutin päästä suurin piirtein vaihdatte toinen toiselle. Mä toivon, että pidätkö sä hiukan aikataulusta, niin kuin, että nyt vaihtuu vaikka. Eli semmoinen pieni pulina tuokio siitä. Kertokaa sille vierustoverille, että mikä se tilanne oli ja miltä musta tuntui ja mitä se aikuinen teki. No niin, ikävä keskeyttää tämmöinen ihana pulina. Mä luulen, että me oltaisiin saatu tämä 45 minuuttia käytetty ihan varmaan tähänkin asiaan. Rohkenisiko joku teistä tuoda sieltä esille, että miltä se tuntui, se aikuinen? Mikä siinä oli hyvää siinä kohtaamisessa sen aikuisen osalta, joka tuli teitä lohduttamaan? Mimmonen se aikuinen oli? Kuka uskaltaa sanoa? Kiitos. Olin sellaisessa pienimuotoisessa pyöräonnettomuudessa noin 12-vuotiaana ja kaaduin siis nokkosojaan ja pyörä tuli päälleni, enkä sieltä omin avuin pois päässyt. Onneksi paikalle sattui ohikulkeva nainen, joka hyvinkin nopeatahtisesti poisti pyörän päältäni ja poimi mut sieltä ojasta, mutta samanaikaisesti hänestä välittyi sellainen rauhallisuus, luotettavuus ja turvallisuus. Eli ihan samoja teemoja, mitä tuossa aikaisemmin luennossa käsiteltiin. Kiitos. Kuinka moni voi sanoa kokeneensa samoja asioita? Aika moni, joo. Eli se, että me tietysti aikuisena ajatellaan, että mikä meidän mielestämme on lapsesta tärkeää, kun he kohtaavat aikuisen. Mutta oikeastaan ainoastaan sen oman kokemuksen kautta me oikeasti päästään siihen kiinni, että mikä on se mielikuva siitä, että miten lapsi näkee sen lohdun ja sen lohduttavan aikuisen, sen turvallisen, rauhallisen hahmon, tyynnyttävän, vakauttavan ihmisen. Katsotaan, osaanko mä käyttää. Joo, eli kohtaaminen nyt ei ole mikään semmoinen uusi asia, että mä nyt jotenkin ajattelisin, että minä tulen täältä nyt sitten ja opetan teille, millä tavalla kohdataan ihmisiä. Eli koko ajan tapahtuu sitä kohtaamista ja myöskin sitä kohtaamattomuutta valitettavasti. Ehkä tärkeintä on jollain tavalla nyt se, mitä mä yritän välittää tämän luennon aikana, on se, että jollain tavalla herätä pohtimaan sitä, että mitä siinä tapahtuu, mitä siellä tapahtuu sen lapsen puolelta, millaiset asiat siellä, millaiset ilmiöt siellä on olemassa, jos ajatellaan, että lapsi tulee väkivallan uhan ilmapiiristä. Ja toisaalta sitten, mitä minussa itsessäni auttajana tapahtuu. Meillä on valtavan pitkä perinne, me puhuttiin tuossa juuri ennen tämän seminaarin alkua niin muutaman ihmisen kanssa siitä, että meillä on suomalaisessa kulttuurissa aika iso perinne siitä, että me jotenkin ajatellaan, että meidän pitää selviytyä itse. Ja meidän täytyy selviytyä vanhempana, ei voi pyytää apua, mutta myöskin sitä ammattilaisena. Ja mä ajattelen näin, että ammattilaisuuden viitta sinällänsä luo myös sitä turvaa. Meillä on tietyllä tavalla turva, miten me ajatellaan, että meidän täytyy ammattilaisena toimia. Mutta siinä on myöskin sitten se lapsen kannalta se haavoittuvuus, että helposti me emme ikään kuin jää pohtimaan sitä, että siellä on se ihminen siellä sen ammattilaisen viitan alla. Ja mitä tapahtuu minussa ihmisenä, kun minä kohtaan väkivaltatematiikkaa. Ja se, että niin kuin äsken tuossa itse
koitte sen, että miltä me ei nyt menty niin syvälle, että oltaisiin lähdetty miettimään sitä, tai voi olla, että joku teistä miettikin ja varmaan kävikin läpi sitä, että mitä siinä omassa kehossa tapahtui sillä kohtaa, kun ensin säikähti ja sitten tuli lohdutetuksi. Eli se, että kaikki tällainen niin kuin kohtaaminen, mutta myös se kohdatuksi tulemattomuus, näkymättömäksi jääminen, hylätyksi tuleminen, se asettuu meidän omaan keholliseen karttaan. Ja tietysti niin kuin tuossa Heini toi esille sen, että pahimmillaan joku traumaattinen kokemus asettautuu siihen meidän keholliseen karttaan niin, että sitä ei edes tunnista, että se liittyy siihen tapahtumaan. Mua saa sitten ihan tosi mielellään keskeyttää, eli jos teillä tulee mieleen jotain kommentoitavaa tai jotain omaa kokemusta, niin heittäkää ihmeessä sieltä niin pysähdytään hetkeksi sitten sen asian äärelle. Tämä on semmoinen, mitä mua oikeastaan ihan mukavalla tavalla kutkutti, kun Martta, sä toit esille vähän niin kuin allekkain ranskalaisilla viivoilla niin kuin aika lailla tämän saman asian. Ja mä oon tehnyt tämän nyt tuossa Lasta-hankkeessa sen vuoksi, että me ollaan lähdetty tämmöisiä pilottikoulutuksia, moniammatillisia ryhmiä, missä on ollut hyvin, hyvin monelta eri alalta, poliisista, lastensuojelusta, terveydenhuollosta ja koulumaailmasta, päiväkodista ihmisiä pienryhmässä, niin tämmöistä kohtaamisen koulutusta. 6 kerran koulutuspaketti, jossa me ollaan pysähdytty nimenomaan näiden eri niin kuin osa-alueiden kohdalle. Ja nyt kun Martta, sä esitit sen oman slaidis, niin mä jotenkin huomasinkin, että koska mä oon tehnyt tämän nimenomaan niin kuin näkökulmasta, että kohtaaja kohtaa sen lapsen. Mutta mä niin kuin tajusin, että hyvänen aika, että tämähän on ihan sama asia niin kuin väkivaltaa kohdanneen aikuisen kohdalla. Eli se, että meillä on niin kuin tämä lupa kohdata, joka sisältää sen lainsäädännön ja ne ohjeistukset ja ne semmoiset, mikä ikänä, niin kuin, kun ihmiset ajattelee usein lakeja niin kuin vähän semmoisina pelottavina ja velvoittavina asioina. Ja musta oli kauhean ihanaa niissä meidän ryhmissä huomata se, että kun ihmiset lähti tutkimaan sitä omaa lakikenttäänsä, millä ammattialalla sitten onkin, niin sillä ajatuksella, että he poimi sieltä sen, että missä heidän mielestään lapsen etu toteutuu parhaiten. Mikä on se kohta, mitä he haluaa nostaa sieltä. Ja sitten he toi sen esille eri ammattiryhmille, niille ryhmäläisille, omin sanoin kertoo. Ja se, mikä musta oli tosi mukavaa, mä en ollenkaan ajatellut, että se kävisi niin hyvin, niin sieltä löytyi tietysti se lapsen etu hyvin monesta eri näkökulmasta, mutta kaikista se löytyi. Ja sitten se, että sieltä löytyi tämä moniammatillinen yhteistyö, mikä oli niinku semmoinen, että mä ajattelin, että jes, että just tämä on se. Eli siellä onkin se lupa. Se onkin niinku, se ei olekaan velvoite, vaan se voi ajatella, että se on myös lupa, että mä voin toimia näin. Mulla on lupa toimia näin. Ja sama se, että on olemassa ne ohjeet. Eli mä ajattelen aina tätä niin kuin lupaa kohdata myöskin tietyllä tavalla, tai oikeastaan näitä kaikkia kohtia, sillä tavalla, että se on vähän sama kuin ajatellaan, että mä kun olen tehnyt paljon traumatyötä ja käynyt traumakoulutuksia, siellä usein tulee näitä esimerkkejä siitä, miten ihmiset on selviytynyt esimerkiksi jostain laivaonnettomuudesta tai jostain muusta vakavasta tilanteesta. Ja niissä on pääsääntöisesti se, että heillä on joku pelastautumissuunnitelma. Eli he on käynyt ne turvareitit etukäteen läpi. Ja mä ajattelen, että meille ammattilaisille myöskin tämä, että meillä on olemassa niin kuin joku tämmöinen ikään kuin meidän oma turvasuunnitelma. Miten me sitten siinä tilanteessa, kun se lapsi tulee kertomaan, että hei, mulla olisi yksi juttu. Niin mitä meillä on turvana. Ja sitten tämä toinen puoli on tämä tukikohdata, eli se, mitä myös Martta toi esille, että miten valtavan tärkeää se on, että meillä on esimiehen tukitoimia, niin kuin me toimitaan.
me saadaan konsultaatioapua, me voidaan vähän niin kuin kilauttaa kaverille. Ja meillä on se työnohjaus, eli me voidaan myös purkaa niitä tilanteita, jotka me voidaan ajatella, että jos mulla tulee rankka tilanne, niin mulla on joku, missä mä voin sitä niin kuin kelata läpi. Nämä on nyt ne kaksi kohtaa, mihin me ei tänään mennä sen syvemmälle, mutta mä halusin niistä nyt sen verran puhua tässä, koska musta oli ihanaa, että ne tuli tässä niin kuin seminaarin alussakin jotenkin esille. Ja se alue, mihin me nyt vähän mennään syvemmälle, on tämä uskallus kohdata. Mä en väitä niin, että teistä kukaan ei uskaltaisi kohdata väkivaltaa kokeneen ihmisen, mutta se, että oikeasti jollain tavalla pysähtyy miettimään sitä, että mitä minussa itsessäni oikeasti tapahtuu. Mitä tämä herättää minussa? Mitkä on ne mun omat voimavarat, mun elämäntilanne tällä hetkellä tähän asiaan, tämä asia kohdata? Ja sitten se, että millaisia omia tyynnyttämisen, vakauttamisen keinoja mulla on itseni suhteen, kun mä kohtaan. Tämä on ihan suoraa sieltä kasvun kumppaneiden THL:n sivulta, eli se, että nyt tämän päivän teema on tietysti, kun täällä täällä on paljon marakkilaisia, niin tämä on tämä parisuhdeväkivalta ja aikuisiin kohdistuva väkivalta. Mutta se, että mitä tuossa Henna toi esille myöskin, että se, että lapset elää siinä väkivaltauhan ympäristössä. Ja lastahan on lastenasiaintalohanke ja siinä nimenomaan niin kun pyritään nostamaan esille se viranomaisyhteistyön tärkeys ja sen tärkeys, että se lapsen etu toteutuisi, että mahdollisimman nopeasti pystyttäisiin selvittämään, niin kuin millä tavalla eri viranomaiset voivat olla sen lapsen apuna ja tukena. Meille on tämän vuoden aikana tuossa nyt sitten Varsinais-Suomen alueella semmoinen 230 poliisin tutkintapyyntöä tullut lastaan ja se on todella vaan se jäävuoren huippu. Eli ne on niitä epäilyjä, joissa sitten on lapsi, että on joku epäily olemassa ja kuitenkin paljon on niitä lapsia, jotka just elää niissä parisuhdeväkivaltaperheissä, jotka sitten näkee ja kuulee ja kokee ehkä sitten niin kuin sen tyyppistä kaltoinkohtelua, että eivät tule kuulluksi, eivät tule nähdyksi, eivät tule tyydytetyksi omien tarpeiden kanssa. Se on ihan selvää, että lapsi, joka elää semmoisessa ympäristössä, niin oppii siihen, että hyvin usein mä aikaisemmassa työssänikin, kun olen kohdannut niitä perheitä, joissa on esimerkiksi joku traumaattinen tapahtuma siellä perheessä, vaikka se ei ole välttämättä ollenkaan väkivaltatapahtuma, niin sieltä saattaa tulla hyvin helposti esille se parisuhde, huoli siitä parisuhteesta ja mahdollisesta parisuhdeväkivallasta. Ihan niin kuin poikkeuksetta kaikissa tapauksissa niin se lapsi kokee, että jos mä en olisi tällainen, niin noi vanhemmat ei riitelisi. Ja se on mun mielestäni se, mikä mua niin kuin koskettaa kovin vahvasti. Tämä ei varmaan näy sinne, vai näkyykö? Nämä on pieniä tekstejä. Te varmaan nämäkin slaidit saatte, eli ei ole tarkoitus nyt, että me käydään tätä koko rinkulaa läpi. Mutta tämä oikeastaan
se ajatus siitä, että miten valtavan paljon niitä asioita on, jotka tähän lapseen vaikuttaa. Me ei voida tietää, kun me kohdataan se lapsi, missä kontekstissa hän sitten tuleekin teidän luoksenne, niin me ei voida tietää, mitä kaikkea siellä sen lapsen elämässä on. Eikä me voida lähteä näitä kaikkia tietoja niin kuin sillä ensimmäisellä tapaamisella millään tavalla kartoittamaan. Mutta tärkein on ehkä niin kuin jotenkin ymmärtää se, että tämä lapsi, tämä yksilö, hänellä on hänen oma kielen kehityksensä, hänen keskittymiskykynsä, hänen oma fyysinen ja psyykkinen terveytensä ja se hänen oma vireystilansa, se hänen oma temperamenttinsa, joka säätelee, me mennään hetken päästä siihen, että oma temperamentti, joka säätelee sitä, että millä tavalla hän niin kuin siinä vireystilan kentässä sitten pystyy niin kuin olemaan ja kulkemaan ja minkä verran hän tarvitsee aikuisen apua siihen. Ja toisaalta sitten, että mikä on juuri se, mitä Hennakin tuossa painotti lopuksi, että mikä on se perheen tuki ja mikä on se yhteisön tuki, mikä on se kenttä, missä se lapsi niin kuin on. Ja se, mikä Suomessa tietysti on ihanaa, on se, että vaikka meillä on tämä niin kuin yksin pärjäämisen, vanhemmuuden yksin pärjäämisen niin kuin valtava tarve, niin myöskin meillä on hirmuinen kenttä ammattiauttajia. Ja se tietysti tuo niin kuin tälle lapselle ihan erilaisen mahdollisuuden saada sitä suojaavaa turvaa ja aikuista. Eli se, että lapsella on se oma yksilöllinen tilanne ja me ei kaikkea sitä voida tietää. Mutta sitten myöskin niin, mä nyt lainaan Jukka Mäkelää tässä, mun mielestä Jukka sanoo viisaasti siinä, että riskitekijät on suojaavien tekijöiden puutetta. Eli me voidaan ajatella niin, että meillä kaikilla ammattilaisilla on ihan hirmuisen hyvä mahdollisuus olla se lisäsuojaava tekijä siellä. Eli jos sillä lapsella on paljon niitä riskitekijöitä, niin sitten voidaan yrittää. Riskitekijöitä on vaikeampi poistaa, mutta suojaavia tekijöitä voidaan lisätä. Ja sitten tämä, mitä mä haluan vielä tästä sanoa, on tämä tämmöinen väkivalta, missä kohtaa se nyt on, tämmöinen sukupolvien ylijatkuva traumahistoria. Eli se on hyvin, hyvin tavallista, että perheissä, joissa esiintyy väkivaltaa, niin myöskin vanhempi itse on joutunut sen väkivallan kohteeksi omassa lapsuuden perheessään. Ja silloin me voidaan ajatella, että me nostetaankin se vanhempi tuonne tämä lapsi. Eli tavallaan, että myös taas ajatella sitä, että me ei voida kaikkea tietää siitä myöskään siitä vanhemmasta eikä aikuisesta. Mutta siellä on hänen oma temperamentti, siellä on hänen omat kiintymyssuhteensa ja sen semmoiset asiat. Mun täytyy vähän kiirehtiä. Tämä käy nyt nopeasti. Tämä on Jukan slaidi. Sain sitä lainata. Eli se, että sanon lyhyesti niin, että vanhemmuus aiheuttaa stressiä. Me kaikki, jotka ollaan vanhempia, niin tiedetään se. Ja meillä on erilaisia, me ollaan erilaisissa kiintymyssuhteen tiloissa niin kuin pitkin elämämme matkaa. Varmaan valtaosa on siellä käväsee aina välillä siellä turvallisessa tilassa ja sitten voi olla, että on välillä vähän niin kuin turvatontakin. Mutta kuitenkin meillä on se, mistä Henna puhui myöskin, se resilienssi, eli sanotaan, että terveen psyykkeen, niin siinä on sitä psyykkeen joustavuutta. Eli me pystytään niin kuin aikuisina tasaamaan sitä omaa tilannettamme, mutta silloin kun se stressi ikään kuin, se vanhemmuuden stressi pukkaa niin kuin sinne trauma ylivirittyneeseen tilaan tai tilaan, jossa ei enää pysty ikään kuin ajattelemaan selkeästi, niin silloin se riski sille lapsen kaltoinkohtelulle nousee. Ja se syy, minkä takia näin tapahtuu, on ihan niin kuin looginen, koska se stressi, se lapsi aiheuttaa sitä stressiä, niin silloin myöskin se kaltoinkohtelu kohdistuu
siihen lapseen, siihen stressin aiheuttajaan. Ja sitten tämä, että miltä tämä kiintymys näyttää, kun se on häiriintynyt. Eli tavallaan, että jotta me nähtäisiin niin kuin, se, että mä en tarkoita, että sitä lapseen kohdistunutta väkivaltaa pitää ymmärtää, mutta et ymmärtää se, että myös tämän aikuisen, niin kun, hänelle tapahtuu niin kun, semmoisia väärintulkintoja ja se vaikeus olla yhteydessä, kohdata se lapsi on hankaloitunut. Ja silloin voidaan tarvita nimenomaan sitä ulkopuolista aikuista auttamaan niin kuin tätä vanhempaa. Silloin kun jos ajatellaan se, että jos se lapsi on jatkuvasti tämmöisessä tilassa, jossa hän kokee uhkaa, niin hän on jatkuvasti joko ylivirittynyt tai alivirittynyt. Ja näin ollen niin kuin on äärimmäisen tärkeää, että lapsen elämästä löytyy joku sellainen aikuinen, joka pystyy olemaan turvallisesti, rauhallisesti hänen kanssaan ja hänen kanssaan niin kuin kiintymyssuhteessa. Koska silloin myöskin voidaan ajatella, että se hänen hermojärjestelmänsä, se on aikuisen tehtävä niin kuin palauttaa lapsi takaisin tähän säätelyalueelle. Eli onko tässä pointteri? Eli tässä, niin kuin näette selvästi, niin tässä on nyt kolme niin kuin erilaista temperamenttia omaavaa lasta. Yksi näistä on niin kuin selkeästi semmoinen, joka kun hän joutuu stressitilaan, niin hän pysyy niin kuin tällä omalla säätelyalueella, eli hän ei niin hirveästi tarvitse sitä aikuisen tukea. Mutta sitten tämä menee jo pikkusen niin kuin tonne, eli sitten tarvitaan sitä tyynnyttelevää aikuista, ja voi olla hyvin, että se on vanhempi. Hyvässä tapauksessa se on se äiti tai isä, joka pystyy hänet häätelemään takaisin niin kuin tälle hyvälle stressittömälle alueelle. Tämä lapsi menee sitten jo tuonne niin kuin lähelle taistelepakene jähmety rajaa ja näin ollen sitten niin hän tarvitsee sitä aikuisen tukea kovastikin. Tämä on todennäköisesti semmoinen erityisherkkä lapsi, joka reagoi stressiin hyvin voimakkaasti. Tai voi olla, että sitten se trauma on ollut niin pitkäkestoinen, että hän menee jo reippaasti yli tonne. Ja sitten toisaalta taas nämä lapset, jotka jää sitten tänne liian alhaiseen vireystilaan, jotka tarvitsevat sitten nimenomaan sitä apua siinä säätelyssä aikuiselta. Tämä, mitä mä haluan tässä oikeastaan tuoda esille, on se, että ne lapset, jos te ajattelette, että mitä siinä lapsessa tapahtuu, niin saattaa olla, että se kohtaamistilanne voi olla semmoinen lapsen kanssa, että jos te otatte olkapäästä kiinni, hän säpsähtää. Eli hän on selkeästi ylivireystilassa. Tai sitten, että hän onkin täällä niin kuin alivireystilassa, jossa niin kuin näennäisesti hän tuntuu siltä, että häneen ei oikein saa kontaktia tai että hän on jotenkin niin kuin vähän rauhallinenkin lapsi. Ja se sitten taas niin kuin toisinpäin, eli se, että lapsi, joka on elänyt väkivallan uhan piirissä, niin hän on varsinkin tämmöinen, joka on ylivirittynyt. Niin toisaalta hän voi olla hyvin herkkä, hän voi olla hyvin tarkka erilaisille kasvonilmeille ja myöskin hän voi tulkita väärin, eli voi tulla näitä väärin tulkintoja, että hän voi tulkita jonkun liikkeen, jonkun ilmeen sillä tavalla, että se onkin hänelle uhka, johon hän reagoi. Ja näin ollen se, millä tavalla me ollaan siinä kohtaamisessa, sillä on aika paljon merkitystä. Se, että tullaanko, mä teen siellä koulutuksessa, me tehdään semmoista tuoliharjoitusta, että noustaan
toinen parista nousee tuolille ja sitten toinen on siellä alhaalla ja menee aina vaan alemmas ja alemmas. Eli se, että mikä on se meidän niin kuin tapa, millä tavalla me kohdataan se lapsi. Että jos me tullaan niin kuin näin, taikka että jos me tullaan niin kuin näin. Jos me katsotaan silmiin tai jos me katsotaan niin kuin tonne ylös, jos me pälyillään vähän. Onko meidän ääni semmoinen, että meidän ääni on, kun me ollaan itse jännittyneitä ja meitä vähän hermostuttaa se tilanne, niin jos meidän ääni menee aika helposti, varmaan moni tunnistaa, kun hiukan jännittää, niin mä huomasin tuossa alussa, että mulla oli ääni vähän semmoinen, ei ollenkaan oma ääni. Eli se, että et sen oman äänen painon, oman niin kuin, että kun puhutaan siitä soinnuttamisesta, mistä Mäkelä Jukka monta kertaa olette varmaan kuullutkin puhuu, eli siitä, että mikä on se tahtisuus, millä tavalla me ollaan kontaktissa siihen toiseen ihmiseen. On äärimmäisen tärkeää, että me pystytään ikään kuin soinnuttamaan se oma tahti sen lapsen tahdin mukaan. Eli näillä kaikilla on merkitystä ja sen takia se on hirmuisen tärkeää, että me tunnistetaan niitä itsessämme herääviä, että jos ajatellaan väkivaltatematiikkaa, että onko se ajatus jo siitä, että nyt tuo lapsi tulee kertomaan mulle jotakin semmoista ja mä en tiedä mitä mä teen, mitä mun pitää tehdä. Niin virittäydytäänkö me itse sitten lähelle tuota stressitilaa, jolloin meidän lihakset kiristyy, jolloin meidän ääni menee kimeäksi ja meidän niin kuin olemus on sen lapsen mielestä uhkaava. Eli vähän samaa, mitä puhuttiin niistä seri-tutkimuksista tuolla, että on äärimmäisen tärkeää se, että millä tavalla se auttaja on siinä tilanteessa. Ja miten hän sanottaa niin kuin sitä omaa olemistaan. Joo. Eli silloin kun aikuinen itse pystyy olemaan tämmöisessä turvallisen kiintymyksen tilassa, niin hän pystyy niin kuin paremmin ottaa ne lapsen vahvat tunnetilat vastaan. Ja tässä meillä ammattiauttajilla on niin kuin iso rooli. Sitten toisaalta tämä, mikä on ihan tutkittua tietoa, että koskee tietysti myös aikuisia, niin tämä, että silloin kun on tämmöinen turvallinen kiintymyksen tila, niin on myös valmiimpi vastaanottamaan apua ja turvaa. Eli sitten se, mitä me ehkä kaikki tiedetään tuolta käytännön maailmasta, että on niitä aikuisia ja niitä lapsia, jotka vaan ei jostain syystä niin kuin tuntuu, että mikään ei... Niin kuin, me ollaan tälle perheelle tarjottu vaikka mitä apua ja ne ei ota vastaan. Täytyy vaan yrittää kovemmin. Eli luottamus siitä, että tulee kuulluksi ja nähdyksi ja antaa mahdollisuuden rauhoittua ja asettua siihen vuorovaikutukseen. Tämän mä otin uudelleen tähän esille sen takia, että jotenkin niin kuin ajattelette niin, että lohdullisesti, että teillä on kuitenkin paljon niin ikään kuin niitä apuja olemassa siihen omaan jaksamiseen ja omaan työhön. Kiitoksia.